Ah. Oh. Enemy soldier incoming. Oli ihan nätti, koska toi seiva. Me olisiko tonne, tai sit vielä kauemmas. Oliko tässä alun perin 150 tyyppiä? Enemy dropping into the AO. Ei jää. Kräkki. Jop. Toi on kräkis. Target down! Okei. Okay. Jumalauta, toi kaasu tulee kovaa. Tää on siitä vähän kivempi, että tuolla on äijä. Okei. Kaks äijää. Okei. Me saadaan hyvän synnerit tulee. Näin toisen. Hyvä. Se oli pitun nätti vaippi. Downi. Sulta on siellä. Okei, se kaveri on jossain. Tässä on muuten aika hyvä ball spotti. Tässä on aika hyvin suojaa joka puolelta. Tossa oli tää. Tossa on sen munitions boxi. Missä se? Tonne. Siitä eteenpäin. Hetkone. Nyt se tulee tänne päin. Okei. Kräkki. Mua yrittää tää snipu jostain. Leittaa. Se yrittää flänkkää. Menee. Se tulee tänne näin. Se tulee meidän syliin todennäköisesti. Jop, menee tuolta. Tulee tuolta. Indicating waypoint. Ehkä se kaupaa peräti. Yritti ostaa jotain. Jop, mut sitten jos... No tos. Hostile foot patrol. Huomas put. Toinen crackis. Toinen täysin crackis. Tappo, toinen tappo. Okei. Okay. Mä pusken. Peri tulos. Tuolta ammutaan. On kräkissä sen toi talon takana. Mä oon hyvässä asemassa. Stun, stun. No, no. Okay. My down. No. Tuu tappaa mun kohta. Kiikari kattoo sieltä ylhäältä. Moving. Toinen meni tonne. Moving. Jop. Annoin kiikarille, hyvä. Etene. Tässä ajaa, tässä ajaa, tässä ajaa. Downi. Tappo. Joo. Se snipu on vieläkin siellä. Mä pusken vähän eteenpäin. Oi oi, oikein. Tuolla. Se on downis siellä, se on downis siellä. Oota. Ei ollut vaippi. Täällä on aie, täällä on kunnon sosilma. Halleluja, missä mun kännykkä on tossa? Sit otan se niinku crackii. Onneksi saisin sen sulle pingattu, et missä on. Sit mä olin ihan silleen, et ei hitto, että mun oli pakko alkaa pleittaa. Sit mä heitin nopeesiin välissä.